Kultti ry:n lavalla jatkuu ohjelma ja lähdetään työväenliikkeen historiaan. Tiedonantajalehden ohjelma on tässä kyseessä. Mä oon Petra Pakkaleen lehden päätoimittaja. Maija Hakanen on täällä mulla vieraana. Tiedonantaja kustansi tässä syksyllä Maijan uuden teoksen, kun Pakila oli punainen, jossa käydään läpi siis julkisen ja maanalaisen työväenliikkeen toimintaa ja haasteita ja koko sitä elämää, mitä Pakinkylässä vietettiin noina vuosina 1919-1944. Ja Maija, kerrot tuossa kirjan johdannossa, että sait arkistokärpäsen pureman tehdessäsi tutkimusta edelliseen kirjaasi Pakinkylän punainen kaarti. Se ilmestyi vuonna 2019. Kuinka helppoa tai kuinka vaikeaa oli materiaalin koonti tähän uuteen teokseen? No, se oli tavallaan yllättävänkin helppoa. Et kävi vähän samalla tavalla kuin sen punakaarttikirjan kanssa, että arkistot on pullollaan erilaista aineistoa, jota varmaan suurta osaa kukaan ei ole koskaan käynyt katsomassa. Et siellä ne pölyttyy. Mutta ennen kaikkea tietysti kansallisarkisto, mutta sitten myös kansanarkisto, työväenarkisto, Vantaan kaupungin arkisto, eduskunnan arkisto, urheiluarkisto. Eli on valtava määrä arkistoja, joissa on aineistoa ihan niin kuin tavallistenkin ihmisten ja työväenliikkeen elämästä. No, sitten on tietysti kansallisarkistossa on tämä etsivän keskuspoliisin arkisto. Ja siellä on myöskin esimerkiksi tuo Huopalahden nimismiehen arkisto, ja niissä on erityisen paljon niin kuin Pakinkylää koskevaa aineistoa. Eli etsivä keskuspoliisi seurasi erittäin tarkkaa pakinkyläläisten niin kuin toimintaa ja elämää. Eli siellä on tämmöinen henkilökortti ainakin 90 pakinkyläläisestä ja sitten tämmöinen henkilömappi, jossa on paljon enemmän aineistoa kuin tämä pelkkään korttiin mahtuu, niin noin 30 pakinkyläläisestä. Että siis on, sanoisin, on tuhansia sivuja erilaista materiaalia niin kuin tässäkin kirjassa, jota voi hyödyntää tai on hyödynnetty tässäkin kirjassa. Ja sitten tietysti nykyään se on hienoa, kun verkosta löytyy vanhat sanomalehdet. Siellä on paljon aineistoa ja sitten on tietysti ajankohtaan liittyvää kirjallisuutta. Vaikka täytyy tietysti sanoa tästä mun kirjasta se, että se on hämmästyttävän vähän ehkä työväenliikkeen historiaa nimenomaan 20- ja 30-luvulta on käsitelty. Eli siinä mielessä niin kun mä koin, että mä pystyin tuomaan niin kun aika uusiakin asioita esille. Joo, eli arkistoista löytyy paljon tavaraa, mutta minkälaisia haasteita tulee sitten siinä nimenomaan, kun tutkimuskohteena on työväenliikkeen niin kuin paikallinen historia, niin onko haasteita? No, se on tietysti, jos puhutaan etsivän keskuspoliisin aineistosta, niin sehän on aina tietyssä tai erittäin värittynyttä. Ideana ei heillä ollut kirjata jotain totuutta tai miten asiat todellakin ovat, vaan he halusivat kerätä aineistoa, joka johtaa esimerkiksi tuomioihin sitten oikeusistuimissa. No, sitten semmoinen ero olen havainnut niin kuin tähän niin sanottuun porvarilliseen puoleen verrattuna, että siellä on esimerkiksi aika paljon päiväkirjoja, jota työväenliikkeen ihmiset selvästikin piti huomattavasti vähemmän. Että päiväkirjathan on usein niin henkilökohtaisia, että niissä on semmoista mielenkiintoista aineistoa, ja se jää niin kuin usein jää pois tästä niin kuin työväenliikkeen historiasta. Ja sitten tietysti se erityisesti 30-luku on todella hankala aika työväenliikkeen kannalta, koska järjestöt oli kiellettyjä. Ei syntynyt mitään pöytäkirjoja tai toimintakertomuksia tai jotain tämän tyyppisiä, josta sitten olisi sitä aineistoa saanut. Että kyllä tietysti tämmöistä niin kuin ongelmaakin oli, mutta sitten se, että
Et se oli tietysti ikävää, että ihmiset oli etsivän keskuspoliisin seurannassa, mutta toisaalta sehän tuotti sitä aineistoa, jota jos sitä osaa suhtautua siihen kriittisesti, niin kyllä sieltä valtavasti tietoakin sitten löytyy. Mitä luulet, Maija, että päästäänkö Suomessa koskaan tilanteeseen, jossa työväenliikkeen historia on kattavasti tutkittu? No se on varmaan aika suhteellinen kysymys, että milloin se on kattavasti tutkittu, mutta mä tietysti toivon, että just nimenomaan tästä paikallisesta näkökulmasta niin syntyy enemmän kiinnostusta tutkia myöskin työväenliikkeen historiaa, koska sitä aineistoa on. Eli mun mielestä, mua on aina vähän ihmetyttänyt se, että esimerkiksi Helsingissä oli maanalaisuuden kaudella erittäin aktiivinen työväenliike, sekä niin kuin, tai vasemmistolainen työväenliike, sekä nuorten että aikuisten piirissä, niin sitä on tutkittu äärettömän vähän, vaikka sitä aineistoa todella löytyy. Siirrytään sitten Pakilaan, eli Pakin kylään. Miksi sulla on ollut juuri tämä alue tutkimuskohteena? No suurin ehkä syy on Pakilan työväen talo. Eli Pakilan työväen talo on edelleen siellä Pakilassa Lepolantiellä. Ja se on Helsingin toiseksi vanhin edelleen toimiva työväen talo. Se on toi Siltasaaren graniittilinna on se vanhin, mutta Pakila tulee heti toisena. Ja se siellä toimii edelleen. Se on nykyään Nukketeatteritalo, mutta se on myöskin työväenliikkeen toiminnan talo, työväen talo edelleenkin. Niin kaikki alkoi siitä mun suhteesta, rakkaasta suhteesta siihen työväen taloon. Ja kirjoitin 2017 tämmöisen Pakilan työväen talon historiikin. Talo täytti silloin 100 vuotta. Ja sitten oli luontevaa siitä jatkaa siihen vuonna 18 siihen punakaartikirjaan. Ja sitten sen jälkeen alkoi kiinnostaa, että no mitäs tapahtui sen jälkeen. No päästiin 20-30-lukuun. Eli tämmöistä tietä olen ikään kuin kulkenut. Ja sitten mä itse asun niillä kulmilla, että se on tietysti mulle semmoista niin kuin läheistä omaa paikallishistoriaa myöskin. No kirjassa tulee hyvin kuuluviin aikakauden toimijoiden oma ääni. Mikä auttoi siinä, että siihen sai nimenomaan sitä omaa ääntä sieltä ihmisiltä, jotka silloin elivät ja asuivat ja toimivat Pakin kylässä? Ehkä nurinkurista, että pitää taas mainita tämä etsivä keskuspoliisi, koska siellä on niin paljon kuulustelupöytäkirjoja ja kyllä niihin pääsääntöisesti tietysti kirjattiin sitä, mitä ihmiset on sanonut. Eli tällä tavalla sitä ihmisten omaa ääntä saadaan. Mutta 20-luvun osalta niin tämä aineisto on kyllä muiltakin osin aika monipuolinen. Eli se on lehdistö oli mielenkiintoinen ilmiö siihen aikaan. Lehtiä oli paljon ja tilattiin paljon. Ja esimerkiksi niinkin pieni paikka kuin Pakinkylä, niin Sanomalehdessä pääkaupunkiseudulla raportoitiin, mitä yhdistyksen kokouksissa oli tapahtunut. Et sitä kautta tuli paljon aineistoa. Sitten oli hyvä pakinoitsija, oli Pakinkylästä, joka itse asiassa hänen henkilöllisyytensä ei ole paljastunut, mutta epäilen, että se on Svante Lehtonen, joka muutenkin oli ahkera kirjoittaja. Ja kirjeet, eli erityisesti Kansanarkistossa on myöskin näitä ihmisten kotiinsa kirjoittamia kirjeitä ja niistä saa aineistoa. Ja aika vähän on tätä muisteluita, jotka olisi tietysti hyvää aineistoa, mutta Kaisa Junttila täytyy mainita. Hän eläkkeellä ollessaan kirjoitti valtavan määrän tekstejä, jossa hän muisteli elämää Pakinkylässä eri vuosikymmeninä, ja se on ollut kyllä myöskin erittäin arvokas aineisto. Millaista se elämä sitten oli Pakinkylässä heti siinä tappioon päättyneen työväenvallankumouksen jälkeen? No tämän mun kirjan ensimmäinen luku, niin se on otsikoitu, että puutetta, punaleskiä ja punaorpoja. Ja se varmaan kertoo tietysti se, että millaista se ihmisten, tavallisten ihmisten elämä oli.
eli tässä työväen vallankumouksessa 1918, niin joka viides Pakinkylän punakaartilainen menetti henkensä. Eli 64 miestä ja nuorta, ja sehän heijastui tietysti tosi vahvasti sinne Pakinkylään. Syntyi 24 leskeä, ja heillä oli yhteensä 81 alle 16-vuotiaista lasta. Ja sitten oli lisäksi 27 vaimoa, joiden miehet olivat vankileirillä, ja heillä oli 61 lasta. Eli kyllä se oli valtava tämä niin kuin ihan... Tämä tragedia, miten se kohtasi näitä perheitä. Ja pula oli kaikesta ja ennen kaikkea ruuasta, että ihan suorastaan nälkää silloin kärsittiin. Ja vaikeita oli vain perheissä, vaan myöskin työväenliikkeessä. Työväenliikkeen toimintaedellytykset toiminta oli kielletty ja työväentalo oli suljettu. Ja lehdissä kirjoitettiin, että nyt on työväenliike kyllä vähintään 85 vuodeksi tuhottu. Mutta näinhän ei käynyt. Eli kirjassaan hän myöskin kerro, miten yllättävän nopeasti järjestöt nousivat uudestaan esille. Eli jo vuoden 1918 joulukuussa työväen ihmiset alkoivat siellä Pakinkylässä miettiä, että nyt pitäisi saada kokous koolle ja näin onnistuikin, ja jo vuoden 19 toukokuussa saatiin työväentalo takaisin, eli kaikki tämä sitten mahdollisti sen, että toiminta jälleen käynnistyi järjestöissä. Ja sitten tietysti myöskin tämä ihan ihmisten elämää helpotti se, että leskien ja orpojen puolesta käynnistyy hyvin laaja avustustoiminta ja saatiin uusi köyhänhoitolaki. Kuntien täytyy alkaa avustaa näitä puutteellisessa asemassa olevia. Ja sitten kaikin puolin tietysti aika nopeasti se elämä 20-luvulla alkoi niin kuin parantua. Elanto perusti useammankin myymälän Pakinkylään ja saatiin sähkö ja linja-autot alkoivat kulkea sinne Helsingistä ja alkoi monipuolista kulttuuriurheilutoimintaa. Että hirveän nopeasti se 20-luvulla sitten se elämä alkoi parantua. Joo, työväenliike nousi nopeasti Pakinkylässä. Kerroitkin tuossa jo niitä asioita, mitkä siellä alkoi parantua. Onko siihen vielä sulla lisättävää, että mitkä asiat siihen vaikutti, että nimenomaan Pakinkylässä tämä nopea nousu sitten tapahtui? Oli niin kuin mukava kuulla, että osuuskuntaliike siinä oli ehkä yhtenä tällaisena myöskin mukana. Joo, kyllä se järjestötoiminta tietysti oli vilkasta, että ei ollut pelkästään tämä työväenyhdistys Salama, mutta oli tosiaankin tätä osuuskuntaliike ja oli urheiluliike. Mutta ihan se, että mikä se selitti sitä, että se niinkin nopeasti se työväenliike pystyy nousemaan sen vuoden 18 tappion jälkeen, niin mun mielestä siellä on niin kuin kaksi syytä. Toinen on sinnikkyys ja toinen on aatteellisuus. Ja mun mielestä sinnikkyydestä on niin kuin loistava esimerkki on tämä nuorisoyhdistyksen tapahtumat. Eli Pakinkylässä oli sosiaalidemokraattinen nuorisoyhdistys, mutta sen toiminta sitten valtion toimesta lakkautettiin vuonna 2023. No mitäs nuoriso tekee? Nuoriso perustaa uuden yhdistyksen. Sosiaalisten se nuorisoyhdistyksen ja on erittäin vilkasta se toiminta. Ja sitten se taas lakkautettiin jälleen kerran niin kuin viranomaisten toimesta vuonna 2026. No, nuoriso ei taaskaan niin kuin masentunut, vaan ryhtyi järjestämään sitä toimintaa tämmöisen opintoyhdistys Pakinkylän sivistysseura Salaman puitteissa. Ja se oli taas niin kuin nuoret oli liikenteessä. Ja sitten sittenhän tuli nämä vuoden 30 tapahtumat ja kaikki työväenjärjestöt Pakinkylässä kiellettiin. Mutta sosiaalidemokraattinen puolue oli edelleen sallittu puolue ja nämä samat nuoret, jotka oli kulkenut näissä mainitsemissani järjestöistä toiseen, niin he olivat sitten perustamassa
sosiaalidemokraattista työläisnuoriso-osastoa sinne Pakinkylään ja toimivat sitten sen puitteissa, että se oli todella tämmöistä sinnikästä se toiminta. No sitten se aatteellisuus. Niin sehän on niin kuin mielenkiintoinen ilmiö, että Pakinkylä irrottautui, tai todellakin siis irtosi sosiaalidemokraattisesta puolueesta 20-luvun alussa. Eli silloin kun tämä vallankumous päättyi, niin koko SDP-johto kahta henkilöä lukunottamatta ja punakaartin johto, hän siirtyivät sitten Neuvosto-Venäjälle. Ja siellä sitten perustettiin jo toi SKP, eli Suomen kommunistinen puolue. Ja Suomessa myöskin löytyi porukkaa, joka oli tyytymätön tähän SDP:n niin kuin ottamaan kantaan niihin vuoden 1918 tapahtumiin. Ja he perustivat sosialistisen työväenpuolueen Suomeen. Ja siellä oli mukana sitä puoluetta, oli perustamassa myöskin Pakinkylästä semmoinen merkittävä vaikuttaja kuin Richard Ojala. Eli että siellä Pakinkylässä oli silloin jo tämmöinen suora henkilöyhteyskin tähän uuteen puolueeseen. Ja syy, minkä takia sitten mentiin siihen uuteen puolueeseen, niin niitäkin olen tuossa kirjassa sitten kirjannut. Olettamuksia, ei, no sinänsä olettamuksia, koska mitään suoraa todistuskappaletta siitä ei ole, kukaan ei ole sinun aikanaan kirjannut niitä. Mutta oli selkeätä tyytymättömyyttä tähän SDP:n uuteen linjaan, joka piti vuoden 18 tapahtumia virheenä, eli se oli yksi syy. Sitten myöskin Pakinkylästä, vaikka se silloin oli osa Helsingin maalaiskuntaa, niin kuitenkin käytiin töissä Helsingissä. Ja Helsingissä tämmöinen vasemmistolainen työväenliike oli huomattavasti enemmän voimissaan kuin mitä se oli Vantaalla tai Helsingin maalaiskunnassa. Ja mä luulen, että siellä työpaikkavaikutus oli ihan myöskin selkeä. Sitten mä uskon myöskin tämmöiseen niin kuin naapurivaikutukseen, että Pakinkylä oli voimakas, vahva työväenyhteisö. Ja mitä siellä tapahtui perheessä, niin niistä paljon keskusteltiin. Ja tämä oli sitten myös yksi syy siihen, että Pakinkylässä valittiin tämä työväenliikkeen vasemmistosiipi ja lähdettiin pois SDP:stä. Joo, siinä mainitsit moneen kertaan nuoret ja mullahan siitä tuli heti mieleen, kun tuolla vinkkejä heitän esimerkiksi nyt kommunistinuoret ry:lle, että mitä heidän kannattaisi lukea, niin mitä luulet, jos siellä opintokerhos sun uusi kirja läpikäytäs, tulisikohan sieltä jopa jotain toimintaehdotuksia niin kuin nuorille 2020-luvulla? Kirjassahan on nimenomaan 20-luvulta tai 1920-luvulta on niin kuin paljon aineistoa siitä, mitä nuoret tekivät. Toiminta oli silloin julkista ja avointa ja äärettömän monipuolista. Eli oltiin mukana vaaleissa ja järjestötoiminnassa ja järjestettiin. Se oli myöskin hauskaa se elämä. Eli Pakinkylän työväen talolla oli yleensä 3 tanssit viikossa. Ja sinne oli järjestetty bussikuljetukset Helsingistä ja sitten myöskin takaisin. Ja minusta se oli hauskaa, että esimerkiksi lehtimainoksissa mainostettiin, että bussikuljetukset takaisin Helsinkiin kello 04. Eli kyllä sitä osattiin juhlia silloinkin. Mutta tosiaan 20-luvulla se toiminta oli julkista, aktiivista, monipuolista. Mutta kaikkihan tietysti muuttui sitten 30-luvulla. Eli säädettiin niin sanotut kommunistilait, eli kommunistien toiminta. Ja sitten siihen aikaan myöskin tämän Suomen sosialistisen työväenpuolueen toiminta katsottiin maanpetokselliseksi ja Suomen laillista yhteiskuntajärjestystä kumoavaksi, mikä ei tietenkään pitänyt paikkaansa. Sitten se 30-luku oli tietysti ihan toisenlainen aika, että silloin se toiminta oli niin kuin meni maan alle. Eli tämä vasemmistolaisen työväenliikkeen toiminta 30-luvulla oli maanalaista toimintaa. Ja siitä on tietysti vielä vähemmän
Tai siis silloinhan ei tietenkään pidetty mitään niin kuin jäsenluetteloita tai järjestöjen pöytäkirjoja ja muita, koska se oli maanalaista se toiminta. Eli kaikki tapahtui suullisesti. Et siinä mielessä siitä toiminnasta on niin kuin vaikea saada mitään kokonaiskuvaa ihan arkistomateriaalin perusteella. Mutta kyllähän se toiminta oli aina välillä sellaista, että päästiin lehtiinkin siitä. Muun muassa, kun kävi niin, että tämä työväentalohan silloin takavarikoitiin valtion toimesta ja se myytiin huutokaupalla ja korkeimman tarjouksen teki pienkirkkoyhdistys. Eli Pakilan työväentalo oli 30-luvun alkupuolelta aina sodan päättymiseen asti, niin se toimi kirkkona. No, työväen liikkeen nuoret tai vasemmistolaisen työväenliikkeen nuoret katsovat asiakseen yön pimeydessä mennä maalaamaan sinne kirkon oveen punaisella maalilla, että näpit irti työväen omaisuudesta. Ja sitten levitettiin erilaisia iskulauselippuja banderolleja sinne katujen ylle ja myöskin näistä sitten raportoitiin lehdissä, että semmoista se oli sekä tämmöistä räväkkää. Tai sanoisin vielä, että se toiminta oli aika paljon tämmöistä niin sanottua agitaatiota ja propagandaa. Eli koska sen piti olla niin kuin maanalaista, salaista, niin sitten tapa päästä esille oli jakaa lentolehtisiä ja laittaa julisteita ja muita sellaista, että se oli sitten ehkä se päätoimintamuoto silloin 30-luvulla. Eli tanssit vaihtui agitaation tekemiseen, kun tansseja ei enää voinut pitää, se olisi ollut liian julkista. Niin, ja sitten työväentalo toimi kirkkona, että myöskin se toiminnan paikka oli hävinnyt. Kyllä, joo, täytyy ehdottomasti kirjaa suositella tuonne nuorten lukupiireihin, jos sieltä vaikka ideoita nykypäiväänkin toimintaan saisi. Haluaisitko kertoa vielä muita esimerkkejä käytännön toiminnasta Pakin kylässä? No ehkä nimenomaan siitä maanalaisuuden toiminnasta vois jonkun sanan sanoa. Eli se ei ole ehkä kauhean niin kuin ihme loppujen lopuksi, että semmoiset 16-18-vuotiaat nuoret etsivän keskuspoliisin vankiloissa, kuulusteluissa aika avoimesti ryhtyvät sitten kertomaan, että millaista heidän se toimintansa oli. Ja että tästä nuorisopuolen toiminnasta, niin siitä syntyy kyllä näiden arkistojen pohjalta aika selkeä kuva. Ja se oli opiskelua ja lentolehtisten jakamista ja niin edelleen. Ja mutta Pakinkylässä toimi myös niin kommunistien maanalainen solu, joka se on kyllä ehkä mielenkiintoista, että se ei koskaan niin kuin soluna paljastunut niin kuin etsivälle keskuspoliisille, vaikka monet näistä kommunisteista sitten joutuivat useat myöskin tämmöistä niin sanottujen aihetodisteiden perusteella joutuivat vangituksia ja vankiloihin, että tämän toiminta ei koskaan paljastunut etsivälle keskuspoliisille sillä tavalla, että sen solun toiminnasta olisi jotain kirjauksia jäänyt sitten esimerkiksi kuulustelupöytäkirjoihin. Mutta se on mielenkiintoista, että nimenomaan tämän solun jäsenten nimistä, niin Kaisa Junttila, Sirkka Lehtonen, Esko Kokkonen, Torsten Sinisalo, Vappu Mäkinen ja Veikko Virta, niin nousevat niin kuin aina uudestaan esille. Silloin kun tehdään jotain semmoista räväkkää, näyttävää, mutta sitten myöskin tämän 20-luvun julkisen työväenliikkeen toiminnassa, että sitten tämän kommunistisen nuorisoliikkeen toiminnan järjestämisessä, että he on kyllä semmoisia ollut merkittäviä hahmoja sinä aikana niin kuin Pakin kylässä ja siellä päin. No, täältä jos sulla loppuu tuohon vuoteen 1944 ja sen jälkeen toiminta oli tietysti aivan erinäköistä, kun siitä taas sallittua tuli.
Onko sulla ollut ajatuksissa, että tästä jatkuu Pakinkylän tarina 44 vuodesta eteenpäin? Vieläkö siellä arkistoissa jaksaa pyöriä ja koluta? No siis aineistosta ei taaskaan olisi pulaa, eli arkistoissa on erittäin paljon sitä sodan jälkeisen ajan järjestötoiminnan niin kuin aineistoja. Silloinhan taas pidettiin uudestaan pöytäkirjoja ja tehtiin toimintakertomuksia ja muita. Mutta olen kyllä ajatellut, ainakin tällä hetkellä on vähän semmoinen fiilis, että en välttämättä sitä ryhtyisi. Sitä 40-luvun lopun ja 50-luvun työväenliikkeen historiaa Pakinkylässä, tai ei enää Pakinkylässä, vaan silloisessa Pakilassa. Sitten Pakilasta jo vihdoinkin tuli Pakila ihan virallisesti, kun Pakinkylä liittyi Helsinkiin vuonna 1946 alussa. Joka tapauksessa silloin suuri tämmöinen kuntaliitos, niin silloin Pakinkylä tuli osaksi Helsinkiä ja nimi muuttui virallisesti Pakilaksi. Niin siinä tulee jo tämmöisiä niin kuin vähän ongelmia näiden henkilönimien ja muiden kanssa, että kuinka paljon sitten niin kuin sitä voi kirjoittaa, koska lähisukulaisetkin vielä, yllättävän monet, asuu edelleen siellä niin kuin näiden munkin kirjan tapahtumien jälkeläiset. Aika monet asuu siellä, mikä on tosi kiva ollut tavata heitä näissä sitten yleisötilaisuuksissa sielläkin. Mutta vielä mulla jäi ehkä vielä mieleen tuosta, kun sä kysyit tästä toiminnasta, niin jäi mainitsematta sellainen asia, että olen aika monta kertaa viitannut siihen etsivään keskuspoliisiin ja miten se seurasi pakinkyläläisiä ja miten he joutuivat vankilaan. Mutta sitten aivan oma historiansa oli sitten sodan aikana oli tämä niin sanottu turvasäilö. Eli monet pakinkyläläiset sitten myöskin laitettiin turvasäilöön ja sehän oli semmoista, ei mitään oikeuden määräämää päätöstä, vaan siihen riitti erilaiset virkamiehet voi määrätä ihmisen turvasäilöön, ja muun muassa Esko Kokkonen ja Veikko Virta, niin he joutuvat sitten turvasäilöstä niin sanottuun Pärmin pataljoonaan. Ja se on kyllä varsinaisia seikkailuja, mitä he siellä kokivat, että ihan rintamaolossa ja sanotaan suomalaisilla vankileireillä siellä Itä-Suomessa, että ne on kyllä kanssa ollut mun mielestä mielenkiintoisia niin kuin sivupolkuja näiden pakilalaisten elämässä. No, jos tullaan ihan sitten vielä ennen loppumainostuksia kirjaan itsensä, niin olen ymmärtänyt, että vastaanotto on ollut aika sellaista, että ihmiset on ollut tosi kiinnostuneita nyt tästä aiheesta. Ja tälleen tamperelaisena ja sieltä Tampereen punaisesta Pispalasta, kun siellä asustelen, ja mukava saada sutkin Tampereelle vieraaksi tuossa vielä marraskuussa, jolloin varmaan sitten Pispalastakin siellä puhutaan. Mutta kysymys oli siis se, että oletko ollut yllättynyt siitä, että on ollut tosi paljon nyt kiinnostusta tätä kirjaa kohtaan? No ehkä rehellisesti sanoin, että en ole kauhean kiinnostunut, koska mä oon itsekin sitä mieltä, että se on tosi mielenkiintoinen kirja, koska siinä niin kuin kerrotaan siitä, että minkälaista se niin kuin tavallisten ihmisten elämä oli Helsingissä 20- ja 30-luvulla. Ja se on niin kuin niin monella tavalla niin erilaista kuin mitä tämä meidän elämä nyt on. Ja ne oli kaiken näköistä tapahtuu. Eli ehkä mä en ole siinä mielessä kauhean yllättynyt niin kuin siitä, että ihmiset on ollut kiinnostuneita. Ja sitten kun meillä on ollut näitä tilaisuuksia, missä kirjaa on esitelty, ja on ollut tämmöisiä ihan ammattihistorioitsijoissa kommentoimassa tätä kirjaa, niin se on ollut mielenkiintoisia kommentteja näiltä ammattihistorioitsijoilta. Eli esimerkiksi Seppo Aalto oli sitä mieltä, että Pakinkylä on mielenkiintoinen paikka, että se on ihan kuin tehdaspaikkakunta ilman tehdasta.
Ja sitten taas toinen historioitsija, joka meillä oli Oulun kylästä tilaisuus, niin hän sanoi, että Pakinkylä on tosi mielenkiintoinen paikka, että se on ikään kuin tämmöinen rautatievarren yhdyskunta ilman rautatietä. Eli että se on niin kuin, ja se on hämmästyttävän myöskin ollut aktiivista ja monipuolista se toiminta. Ja niin kuin äsken jo mainitsin, niin aika monet kirjassa esiintyvien monien kirjassa esiintyvien henkilöiden jälkeläisiä asuu edelleen siellä Pakilassa. Ja totta kai he ovat kiinnostuneita kuulemaan niin kuin omien isoisiensä ja isoäitiensä ja niin kuin elämästä ja he ovat niin kuin mun mielestä niin kuin ylpeitä siitä, että heidän sukulaisensa ovat olleet mukana näissä vasemmistolaisen työväenliikkeen tapahtumissa siellä Pakinkylässä. No niin, siitä saatiin jo ensimmäinen eroavaisuus sitten keskusteluun Pispalaan, jossa radanvarsi oli täynnä tehtaita. Kiitos, Maija Hakanen. Kirjaa Kun Pakila oli punainen voi ostaa täältä kirjamessuilta, Kultti ry:n osastolta, ja sitä voi ostaa tietysti myöskin osoitteesta www.tiedonantaja.fi. Voin suositella kaikille. Ja nämä keskustelut jatkuu muun muassa Tiedonantaja-festivaaleilla marraskuussa 18. ja 19. päivä, jotka on tuolla Vantaalla Myyrmäessä Myyränkolossa, niin siellä työväenliikkeen historiasta ja siitä tutkimuksesta olet myös mukana puhumassa. Minä kiitän kirjamessuja ja Kultti ry:tä, ja täällä ohjelma jatkuu sitten 1:00. Kiitos. Minäkin kiitän puolestani kaikkia.